Lautex on suomalainen kansainvälisesti toimiva yritys. Me valmistamme tyylikkäitä ja laadukkaita metallisia alakattoratkaisuja talonrakennus- ja laivanrakennusteollisuudelle. Me toimimme täällä Vihdissä, Nummelassa ja olemme tehneet sitä jo yli 70 vuoden ajan. Lautex tarjoaa laajan valikoiman tyylikkäitä, laadukkaita ja helposti asennettavia sisäkattoja, joiden etuja ovat muun muassa hygieenisyys, akustiikka, paloturvallisuus, 100% kierrätettävyys ja pitkä elinkaari. Tuotteillamme on CE-luokitus ja laivateollisuuteen löytyy palosertifioituja C, B0 ja B15 tuotteita. Valikoimassamme on paneeli, säle, kasetti sekä ritiläkattoja täydellisinä alakattojärjestelminä. Pintavaihtoehtoina tarjoamme maalattujen ja anodisoitujen pintojen lisäksi muun muassa digiprintattuja, puujäljitelmäkalvollisia ja aitopuuviilutettuja tuotteita. Lautex on vuosikymmenien ajan toimittanut näyttäviä ja korkealaatuisia metallisia alakattoja suuriin risteilyaluksiin. Ensimmäisten joukossa oli jo vuonna 1970 valmistunut Song of Norway, ja hieno esimerkki uusimmista laivoista on loistelias ja jättimäinen Icon of the Seas. Lautexin laadun ja luotettavuuden peruspilareita ovat asiantunteva henkilöstö, alan pitkä kokemus ja viimeisin tuotantoteknologia. Teemme intensiivistä kehitystyötä voidaksemme vastata asiakkaiden ja tilojen käyttäjien toivomuksiin. Viime vuosina olemme panostaneet vahvasti konekantaamme. Uusinta teknologiaa käyttävässä maalaamossamme pystymme maalaamaan suuriakin kappaleita sadoilla eri väreillä. Lautexin tyylikkäiden sisäkattojen avulla luodaan kestävällä tavalla kauniita ja viihtyisiä tiloja, jotka edistävät ihmisten hyvinvointia.